Kyllä itku tulee, jos joskus lopetat. En mä mitään lopeta, paitsi sitten kun mä kuolen. Älä kuole vielä. En mä aiokkaan kuolla vielä, mulla on paljon tekemistä vielä. Paljon biisejä, mitä pitää levyttää ja kaikenlaista muuta hommaa. Mitä se Nalle tekee tuolla punaisella vikolla? Ajattelin, että tää on niin metka vekotti. Mä oon saanut tällaisen vekottimen käyttöön. Mikä se on? Tää on kamera. Tää on videokamera. Tää on full HD videokamera. Mä ajattelin, että mä haluun testaa, että tuleeko täällä jotain järkevää. Tästä tuli niinku niin käsittämättömän hyvää matskua. Tästä tuli niin loistava matsku, että mä ajattelin, että tää täytyy ikuista jotenkin. Mä pahoittelen sitä, että mä en kysynyt lupaa, mutta mä ajattelin, että se rikkoo harmonia. Ei pidäkään kysyä mitään lupia, aina niin pitää tehdä. Siis jos haluat kuvata jotain, niin eläkö koskaan kysy lupia. Koska se olisi rikkonut se fiiliksen. Sitten jengi olisi alkanut tsemppaa. Ei mitään mikä lupia, ei vaan. Eikö nyt tämmöinen pilolle? Anna mennä vaan. Kyllä mä sen huomasin. Mä laitan ilman lupaa noin Facebookin noin kuvat. Kiitos. Eikö tää on tää on hienoa, tää on harvinaista herkkua. Oh. Tää on jotenkin mahtavaa. Sähän oot ollut koko ajan niin toimittajana, rumpan toimittajana. Mä oon ollut. Niin sä oot nähnyt kaikki bändit. Sä oot nähnyt kaiken. No en mä kaikki oo vielä nähnyt toivottavasti. Eikö ne yleensä noin bändit, ne on niinku vitun tylsiä, eikö se? No, niin, se riippuu vähän bändistä. No kuka, mikä on, onko joku bändi kiinnostunut? No, Kaukoröyhkän bändi näköjään tuntuu ainakin tällä hetkellä olevan aika kiinnostavaa. Mielestäni me ollaan oltu aina kiinnostavampia kuin kaikki muu. Aina kun mä oon tavannut muita bändejä, niin vittu on tyls. Voitto on vain älyä. Voitto on vain älyä. Maijan bändi on paremmin toinen. Maija, kattokaa nyt mikä ii. Otetaan zoomi vielä käyttöön. Maija on mukana meidän erotikanait jutusta. Siellä on myös Anna on mukana siinä. Ja, okay. Ja se on meidän semmoinen ravintolashow. No, nyt otetaan basistikin kuva. Täytyy zoomata. Haluan nähdä sen. Basisti näti kyllä aika hyvin. Joo. Keinas. Siis basisti oli kyllä kova, se oli makea bassi. Se oli jotain turkoosin väärinen, se oli jotenkin vähän eroottinen. Basso on aika eroottinen soiti. Se tulee kuitenkin räpläästä alapäätä. Tulee kyllä aika hyvittä alapäät, joo, nimenomaan sitä. Mäkin pidän bassosoitosta. Mä oon ollut alun perin basisti bändissä. Joo. Sitten on kiva päästä soittamaan tuo Höfneriä hyvälle. Fiilisbassi. Mä soitan hyvin yksinkertaisesti, mutta sillä tavalla, että se jymähtää. Bassosoiton pitää olla yksinkertaisesti. Ei se saa olla mikään epäonnistunut soolokitari. Se pitää olla semmonen palmakarnatyri. Entä jos se on semmoinen onnistunut soolokitara? No sit tietenkin, poikkeuslaadusta on säännön. No basisti on niin erilaisia, on sitten. On taitavia basisteja, sitten on semmoisia, jotka soittaa vaan yksinkertaisesti. Mä oon niitä, jotka soittaa yksinkertaisesti, mä en osaa soittaa semmoinen taitavasti. Yksinkertainen on. Katsokaa nyt, Kimmo tuo nyt sun tuon basson. Se on alkuperäinen 60-luvun Höfner-basso, samalla niin kuin Paulin. Millä Paul McCartney soitti. Pahamaa. Anna kaverin kokeilla sitä. Saa tämänkin kokeilla. Se on alkuperäinen Höfner Julbas. Aika kevyt. Se on tosi kevyt. Se on niinku pitäis jotain lennokkia. Kiitos, että sä etäs sitä. Ihana päivä. Tää ei oo ihan varsinaisesti Paul McCartneyn kappaleen. Paul McCartney oli vasenkätinen. Se oli ehkä joku erikoispassi. Eikö tässä voi vaihtaa vaan tuota kielet toisinpäin. Mä menen perjantai tekemään uuden bändin kanssa. Sit kun mä törmään sun kadulla, niin saaks mä tyrkästäs sun taas demo, vaikka sä kiinnostakaan. Mikäs demo? Ei vaan, niin saaks mä antaa sulle demon? Tottakai sä saat antaa, ainahan sä saat antaa demon. Mä en viitti tyrkyttää, mä ajattelin, jos sä kiusannut. Ei mä mitään kiusannut, mä saan koko ajan demoja sillä lailla. Mä kuuntelen niitä sillä lailla kotona. Enkä mä mitään odota, että sä veisit mä ajattelin. Musta on vaan kiva antaa sulle, koska sä oot niin tärkeä mun. Niin joku juttu siinäkin, että sä antaa sille. Kyllä mä mielelläni kuuntelen niitä, musta on kiva, kun ihmiset tekee musiikkia.
niin, no, niin. Kaikki ei voi kommentoida, mutta savuketta tekee niin vietävästi. Kuvaa täsmällisesti. Mullakin on pari sataa biisiä, mitkä pitäis levyttää. Pari sataa? Pari sataa, niitä tulee koko ajan, ihan koko ajan. Ja niitä on vielä ihan hyviäkin, niin kuin sä oot kuullut ne vedet ja se on vähän CMX:n tyylistä. Sitten tulee viikate mieleen, mutta mun kaveri keksis viikate, se oli ennen kuin viikate oli olemassa. Viikate ehti studioon ensi vuonna, ettei se ole niinku mitään kopioa. Onko sulla joku bändi, joka esittää? Ei oo vielä. Oletko keikolla? En oo koskaan keikkaillut. Mä oon vaan tehnyt musiikkia. Se on kivaa. Mä tykkään tehdä musiikkia, mutta en mä tykkää oikein esittää. Mä vähän ujoon. Musiikin teko on vaan kivaa. Miten sä voit tietää, kuinka kivaa sä keikkaillut, jos et sä oot tehnyt keikkaa? Ei mulla bändi, niin mä oon päässyt. Mielelläni mä kokeilisin sitä. Miksi sä teet bändissä? Hei. Heittää kapakkaa sinne tikkaa. Olisahan se unelma. Nyt on perjantaina kokeessa. Katsotaan mitä tapahtuu. Kiitos kannustuksesta. Se on vaikeaa saada keikkoja, mutta ei se ole mahdotonta. Mutta ei ollut siis ihan rehellisellä, että tämä saa haukkua, ei ollut siis ihan paskaa. Se ei ollut missään nimessä mitään paskaa. Okay. Mutta sun pitää kehittää sitä. Niin pitää, tiedän. Ihanaa kuulla, ettei ihan paskaa, se oli tärkeää kuulla. Ei, siinä oli niinku paljon hyvää. Siinä oli niinku oma soundi ja oma... Niinku... Oma juttunsa. Siinä oli oma juttunsa. Kiitos, tämä oli ihanaa kuulla. Nyt Facebookiin kehumaan, että... Ei, niin.